400 or 500 euro. Okay. But when we started, it was really the clever thing to start very quick. Yeah. It was really a big decision. And they're so nearby to the... Sinun suunnassa siitä. Tervetuloa Jumala. Kiitos, kiitos. Oikein hyvää kesää. Hei hei. Täältä odotin. Ylälläkin. No, ihan olisi mielenkiä. Terve. Hei hei. Joo. Ja. Hei.